Moi taas! Tänään saamme tavata Ilveskuiskaaja Hannu Rantalan ja kerromme, millainen dokumenttielokuva on Ilveskuiskaaja. Hannu Rantala on raumalainen, joka on seurannut useiden vuosien ajan hänen omassa pihapiirissään elävien ilvesten elämää. Parta-Jooseppi, Täplärmätti ja Laitilan kauhu ovat kaikki ilveksiä, jotka Hannu tuntee nimeltä ja käytöksestä. Hannu väittää myös voivansa keskustella heidän kanssaan. Elokuva koostuu suurelta osin riistakameran kuvista tai kameroiden, joten luvassa on aitoa kuvaa aidoista elämistä. 100 vuotta sitten melkein sukupuuttoon kuollut ilves on palannut Suomeen lajin rauhoittamisen ansiosta. Euraasian ilveksen kannasta 25% on tällä hetkellä Suomessa. Kuitenkin suojelustatuksesta huolimatta joka neljäs ilves tapetaan vuosittain poikkeusluvin. Hannu käy taistoon ystäviensä puolesta. Pystyykö Hannu pelastamaan ilveksen vai pelastaako luonto sittenkin Hannun? Kymmenien metsäkameroidensa avulla Hannu avaa meille ilvesten maailman lisäksi luonnon monimuotoisuutta. Pidemmittä puhetta, katsotaan hieman elokuvan traileria ja mennään sitten suoraan Hannu Rantalan ja ohjaaja Juha Suonpään haastatteluihin. Ole hyvä ilveskuiskaaja! Hyvä kuuntelikko Lidlun lauloja ja lukajat Jälkkiä, Merkkiä ja kaikki. Opetteli ne. Mä olen nähnyt ensimmäisen kerran kisun jäljen 8-ikkäisen Köyhäjärven jäällä. Neutraali asenne on muuttunut kaveruudeksi. Kyllä! Mä näen sen luonnon ja mä näen sen aidosti. Villi ilveksen kanssa voi olla kaveri, ei kumpikaan häiritse toista. Mitä muu tehdä, kun näkö iso tähdenlento? Mä toivon ilveksille kaikki hyvä. Tervehdys, hyvät katsojat. Saamme juuri nähdä Ilveskuiskaaja elokuvan ja minulla on mahdollisuus nytten seuraavaksi haastatella elokuvan ohjaajaa ja päätähteä, joka esiintyy tässä elokuvassa. Mennäänpä haastatteluihin nyt. No, kun sä oot ollut paljon ilvesten ja eläinten kanssa tekemisissä, niin ootko sä tavannut ilvestä niin kuin silmätystä, että sä olisit, että se ei ole heti lähtenyt karkuun? En. Muu on kylläkin ilves on, siis ne on niin mun kavereja ollut, kun ne on tuoksujen kanssa, me ollaan keskusteltu, niin ne on ollut kerta kaikkiaan, no se, että väistänyt, kun on kuullut mun tulevan, niin väistänyt hiukan ja tulevat katsomaan heti, vaikka ne on kamera, kun mä oon vaihtanut kortti, niin tulevat katsomaan, että mitä se teki se pääpyöri siinä, että mitäs nyt, niin kuin teki muu, mitä se Hannu teki. Ja pentue on väistänyt vaan muutaman 10 metrin sivuun ja tarkkaillut siellä, ei mitään pakenemista. Ja se ei koskaan mun ettehen sillä lailla. Ärmätin sen vanha rouva 8-vuotiaan, kun teki 5 penttu Parta-Joosepin kanssa. Niin sen mä näin sen niin kuin 1-vuotiaan auton vieressä. No mistä tämä idea tuli, että ylipäätänsä kiinnostuit ohjaamaan tämmöistä elokuva-ilveksistä? Mä olin lukevina niin tuossa alkuelokuvassa, että 8 vuoden projekti oli kyseessä. 8 vuotta sitten mä menin Luonnonperintösäätiön 20-vuotisjuhlaan. Ja siellä yhtäkkiä oli sellainen esitys, joka pysäytti mut. Hannu jostain Luonnonperintösäätiön metsien keskeltä oli tullut paikan päälle näyttämään PowerPointteja, jossa oli videoita ja stillkuvia Luonnonperintösäätiön suojelemasta yhdestä metsästä. No, se PowerPointti oli aika sekaisin, kuvia tuli miten sattuu, videoita myös. Mutta teknisessä mielessähän se niin kuin meni pieleen, mutta se mikä sai mun korvat herkistymään oli se tunneyhteyden kuvaus, mikä Hannulla oli. Ja Hannu oli kanssakulkijana vertaisena siellä metsässä heidän kanssaan. Ja tämä oli sellainen näkökulma, mitä mä olin toivonut, mitä mä en ollut myöskään ennen koskaan kuullut. Ja mitä niin kuin perinteisissä luontokuvissa jään kaipaamaan. Mä jään kaipaamaan sitä yllätyksellistä uutta maailmaa. Kaikki tykkää kissoista, kaikki tykkää ilveksistä, kukaan ei ole niitä nähnyt, mutta sitten kun meillä on sellainen välittäjähahmo, joka kertoo puhuvansa heidän kanssaan, niin en voinut kieltäytyä. Ujosti
Hannulle ehdotin, että olisiko mitään yhteistyömahdollisuuksia. Ja hän oli nähnyt Hukkamies-elokuvan ja suostui aivan välittömästi. Mä kysyisin lääkäriltä, saanko mä hiukan mennä mettähän kävelemään? Ihan hiukan vaan. Muuten seinät kaatuu päälle ja mistä ei tuu mitään. En mä ollut kenelläkään paha eikä kiukutellut. Mitä mä toisille ihmisille, kun niilläkin voi vaikkia. Anteeksi, niin kukko vaan. Sulla on kiertokulku. Miksi sun mielestä tämä elokuva kannattaa nähdä? Sen takia, että näette aitoa niin kuin luontoa ja aidos ympäristös. Ja se on se pointti, että nykyään ihmisen niin paljon ohjattu niin kuin tavallaan väärin raitteilla, kun sitä teko semmoista ja mutu semmoista, niin siinä on faktaa. Siinä on kurjuutta sieltä metästä, siellä on ilo sanoma metästä, siellä on kaikki siinä elokuvassa. Se on semmoinen kooste, kato, että siitä saa itsellesi, kun keskittyy siihen. Vaikka sä maistuisi niin meikäläisessä tai johonkin eläimen siellä, niin katsele ympärille ja kuuntele. Kiitos näistä sanoista. Osaatko sanoa, mikä oli kaikista haastavinta tämän dokumentin teossa? Valtava materiaali. Et sehän niin kuin tarjoaa valtavan vaihtoehtojen määrän. Ennennäkemätön määrä, 200 000 klippiä, niin sehän on niin kuin tuotannollisesti sitten jo niin kuin aika monen haaste. Meillähän oli kaksi ihanaa leikkaajaakin, Hanna Kailanen ja Tuuli Kuittinen taikinoimassa sitä eteenpäin, sitä valtavaa aineistoa. Mutta sitten vaan ollaan kuin kuvan veistäjä, että ruvetaan naputtaa sitä hirveästä kalliosta niin kuin sitä muotoa. Kuunnellaan aineistoa, mitä se puhuu, mitä ne ilmekset haluaa meille kertoa. No tuossa oli elokuvassa, niin Ilves saattaisi pärjätä ehkä yhdelle suudelle, mutta tietysti kun on laumassa, niin silloin ei. Sitten ei. Olet aivan oikeassa. Siinä on semmoinen, että susi on yksittäinen susi, niin kuin Laitilan kauhu, 78 sentti säkää se iso uros, niin semmoisella niin yksi tai kaksi sutta niin ei mitään. Ei niillä ole jakko ollenkaan semmoisella. Se on niin iso kissa, se on niin hemmetin voimakas, se on niin kuin panteri, se sipelee niitä silmä. Tiedäks mäkkehe sekunnis. Niin kun katsoo, mitä kepardi tekee tuo, kun se hyppi leijonakin ylitte. Välikata näyttää perhana. Niin pomppa leijona selkää ja hyppää pois siitä. Tulee vastahan leijona, kato, hyppääkin selkää ja menee. Se on semmoinen herja. Ja Ilves on ihan niin, se on niin ketterä ja notkia. Ja se on käsittämätön. Se, niin kun se, joillakin se niin kun mutun levittäminen, että Ilves olisi niin kuin uhka meille, se on niin tuulesta temmattu kuin olla ja voi. Harva meistä tietää, että vain muutama vuosi sitten joka viides Ilves tapettiin kannanhoidollisin luvin. Ilves on rauhoitettu, Ilves on paljon arvokkaampi elävänä kulttuurisesti. Se on merkki meille, malli meille siitä, miten resurssitehokkaasti kiertotaloushengen mukaisesti saatetaan vielä selvitä, jos kuunnellaan Ilvestä riittävän tarkasti. Onko niin, että nämä eläimet on sitten muodostunut sun kavereiksi? No tavallaan se on. Ne tulee, koska ne on siinä välittömässä läheisyydessä. Mun isä on metsästä peuroja ja kaikki kato oli semmosia, niin kuin tommosia, tämmösiä. Ja kyllä se niin oli, että Se oli niin kuin arkielämä siellä, mutta eläimet tuleva, ne tulee tyköön, kun sä olet niille sitä kalusto siellä mettässä, niin kuin hekki ovat tavallaan niin kuin sitaateissa. Aivan. Mä kuulusin siihen porukkaan. Mä olen monen kerran tehnyt sen tempun, kun mulla on likat ollut mukaisessa mettässä kävelemässä, jotta niin mä vihellyksiltä, niin mä saan peurankin, vaikka se on peuravasikka on syömässä esimerkiksi. Kuvitellaan, mikä korves, mikä väistää välittömästi ihmistä, kun näkee koukkakin.
niin mä saan pysymään ne paikallassa, kun mä tietyn vihellyksen pistän heille, niin hei, relax, messaran kulkisi siinä näköisellä ihan vapaasti. Okei, eli sulla on kokemusta siitä. On siitä, on kato se, siellä on ne luontaisen ääni, ne on tärkkiä, kun ne opettelee, niin sä pystyt silloin vaikuttamaan jonkun toiseen elukankin niin siihen. Esimerkiksi mulla on viirupöllökkomallinen kaveri pesivällä, niin mulla on siellä ensimmäinen, niin mä pistän palokärjen vihellyksiä ja toinen on viirupöllö, semmoista niin mieli on, niin se on kuikka. Okei. Ne koodit. Ja just niin kuin kuikka, että kuikka, kuikka, kuikka. Kato se, ei saa mennä niin kuin siinä höpöttämä liikka. Vaan se täytyy olla se kuika normaali se loppusävelko, niin se on viirulla oikein hyvä. Ja mä saan mennä silloin, niin mä saan pöntöllä mennä. Aivan. Nyt oli kaksi, kato kahdella penikalla niin oli tuota viirullekin, niin oli renkastaja ja katteleva suu seljälläs, kun naaras on käskiä siellä. Mä olin keskellä aukkia siinä 30 metriä rengastajista ja viheltelin, täällä kun uros tuli, se ei kommentu, se on vieras uros. Naaras on tuttu, vanha. Se tuli siihen oksaan, kattos minu, mä vihelsin hänellä, vastaus oli, huh huh huh. Se tuli vastaus, se oli siinä. Pojassa ei hakki penikan ja rengastajia. Okei. Okay. Mä olin vaan näkyisellä. Sama koskee näitä muita kieluja. Sä tiedät sen, että sun tarkkailla. Oi luos. 4 pentua, 5 pentua. Kyllä. Heti kun kuuluu ihmisten ääntä, niin pois ja heti. Kysy meidän mailla, Rantalan mailla, niin täällä ei kukaan tule kiusaan. Ilveskuiskaaja sai ensi-iltansa maaliskuussa yhdellä maailman merkittävimpänä pidettynä dokumenttielokuvafestivaalina. CHP Docsissa, jossa elokuva palkittiin kunniamaininnalla. Elokuva on valittu myös ainoana suomalaisena pitkänä elokuvana Pohjois-Amerikan tärkeimmälle dokumenttielokuvafestivaalille Hot Docsiin. Ilveskuiskaaja oli aito kuvaus Hannu Rantalasta ja Ilveksistä. Odotin, että Hannu olisi voinut kohdata Ilveksiä fyysisesti, mutta Ilvekset ovat sen verran arkoja, että kohtaamisia ei päässyt tapahtumaan. Hannu tosi mainitsee, että on kerran kohdannut Ilveksen. Ilveskuiskaaja on elokuva, kurkistus aivan erilaiseen elämäntapaan kuin mitä esimerkiksi kaupungeissa on totuttu näkemään. Hannu Rantala elää yksin lähellä metsää ja metsän eläimet ovatkin muodostuneet Hannulle kavereiksi. Hannu esittää itseään omalla persoonallisella tavallaan ja tyylillään, joka herättää katsojassa kiinnostuksen, että onko tämä mies mökkihöpörö ukko vai todellinen ilveskuiskaaja. Välillä elokuvan kerrontaan miltei kuin taideleffaa katsoisi. Elokuvan sanoma on kuitenkin se, että Hannu välittää oikeasti ilveksistä ja muistakin luontokappaleista ja eläimiä pitää suojella. Paikkapaikoin leffa polki paikoillaan ja tuntuu, että aika seisahtui paikoilleen. Tämän elokuvan ääressä pitää pysähtyä, ei saa olla kiire minnekään. Vaikka aihe oli hyvä ja Hannun suoritus loistava, niin minun tämä ei kuitenkaan oponut sillä tavalla, kun olisi ehkä voinut. Toivon todella, että tällä elokuvalla on vaikutusta siihen, että ilveksiä ei enää metsästettäisi edes poikkeusluvin, sillä on rikkaus, että Suomessa on runsassukuinen ilveskanta. Annan elokuvalle 2 tähteä. Kiitos taas seurasta ja seuraavalla kerralla meillä on taas uusia leffoja. Nähdään silloin. Moi moi!